Oikein hyvää huomenta kaikille, se on Eepi tässä ja tervetuloa toisen päivän pariin. Kello on jotain vähän yli 8, mä just tässä heräilin ja mun isoisko lähti käymään salilla ja nyt me selvitetään tässä meidän hotellihuoneen vesiongelmaa, kun meidän suihkussa tulee vaan kylmää vettä. Eilen päivä oli ihan hyvä, mutta toivottavasti tästä tulee vielä parempi, joten lähdetään katsoa mitä tää päivä pitää sisällä. No niin, nyt ollaan lähdössä syömään ja mä ja Fanni näytetään, mitä kaikkea tässä hotellin alueelta löytyy. Elikkä meidän kämppä löytyy tosta. Sitten kun käännetään kamera, niin meidän kämppältä on varmaan kuin ehkä 20 metriä tähän altaan. Elikkä tässä on allasolue ykkönen. Tuolla, missä kulkee paljon ihmisiä, niin siellä on se buffet-ravintola. Tässä on hirveästi näitä aurinkotuoleja ja tossa on se hotellin päärakennus. Sitten tuolta löytyy baari ja merenranta näkyy sitten, kun lähdetään käveleen tuonne päin. Tää ei nyt tarkenna yhtään, mutta tonne missä noi palmut näkyy, niin kun sinne mennään, niin tulee. Ja tässä näkyy sitten meidän talo ulkoa päin. Tää meidän allasalue. Mutta nyt me lähdetään tässä Fannin ja muitten kanssa syömään, joten nähdään aamupalalla. Nyt ollaan tosiaan täällä aurinkotuoleissa tässä altaalla. Ja äsken oltiin aamupalalla, niin kuin huomasitte. Ei se enempää, tuossa kävin äsken hakemaan vähän juotavaa ja nyt on käynyt muutaman kerran uimassa ja vesi on ihan ehkä pikkusen viileitä, mutta ei se haittaa. Tietty nyt kun on ekan kerran tuonne hyppää, se tuntuu kyllä tosi viileiltä, mutta kyllä siihen tottuu ja kello on nyt jotain, mä en tiedä yhtään mitä se on, mutta ei se enempää, tuossa makoillaan ja chillataan ja uidaan. Mä haan jossain kohtaa mun aktion kameran, niin näette sitten tuolta venealtakin klippiä, mutta näen tässä onkin ajan päästä. No niin, nyt ollaan täällä altaalla jo aika pitkään. Mä oon käynyt aika monta kertaa uimassa tuossa altaassa, joka näkyy tuolla. Nyt me lähdetään käymään noilla, kun täällä on ne vesiliukumäet, niin me mennään niille. Mä kävin äsken katsomassa ja testaamassa niitä ja ne oli aika hyviä ne muutamat, mitkä mä siinä laskin. Mä en nyt ikävä kyllä saa mun aktion kameraa mukaan, siinä ei ole akkua, mutta meidän äiti ottaa tällä mun puhelimella sitten video siitä, kun mä ja Fanni lasketaan niitä, ja Fanni on tässä, sano moi. Ja täältä mä näytin, että mulla on uudet uimasortsikki ja Kroatiasta on sanottu, että jos jotkut muistaa, niin nostettiin sieltä. Ja muistikin siellä, kun mä otin sieltä. Ja tässä nyt mennään, tää on kyllä todella nättiä tää alue, mitä tässä on. Vaan palmuja ja appelsiinia. Joo, tosiaan täällä kasvaa siis appelsiinipuita ja sitten myös granaattiomenia. Ja mennään siis nyt tonne päin. Täällähän on siis se toinenkin allasalue. Te eilisessä, tossa siinä ekassa osassa, mä näytin siinä illalla sitä allasaluetta, mutta nyt kun on valosaa, niin mä voin näyttää vähän paremmin, että miltä siinä näyttää. Ja se merivesi on vielä lämpimämpää kuin se allas. Joo, mä nyt en vielä meressä käynyt uimassa, kun mä en oikein ehtinyt. Mä hyppäsin sit. Ja tossa on muka toi leikkipaikka. Joo, ja leikkipaikkakin on tossa noin. Me ehkä voitaisiin joku kerta käydä sinnekin katsomassa, mitä laitteet sieltä löytyy. Ehkä se on vähän pienemmille lapsille, mutta nää. Joo, nyt odotetaan äitiä ja seuraavat klipit tulee sieltä Vesiliukumäeltä. Vesiliukumäeltä ne meni kiinni, koska ne on pari tuntia päivässä aina auki. Ne on kai nyt niin kun mennyt laskeen liukumaan. Joo, ne on tosiaan nyt siis aina 10-12 ja sitten tyyliin 3-5, eli ne on 2 kertaa päivässä auki. Nyt me mennään takas tonne meidän paikoille, tonne uima-altaalle. Ja tässä nyt kyllä otetaan kuvia näistä. Tästä tämmönen kiva puutarha ja puisto, niin otetaan näistä kuvia tässä. Ja kyllä tää on, vaikka mä oon siinä ehkä 1000 kertaa tässä näillä vlogeilla ja sanonut, että tää on kyllä kaunista aluetta, niin kyllä tää vaan on hienoa aluetta ja
äsken kuului myös rukouskutsu. Sitä ei hirveän hyvin tänne kuulu, mutta mä kuulin, kun tuolla minareitit tuli semmonen rukouskutsu, niin niitähän tulee aina 5 kertaa päivässä. Niin nyt tulee 12, niin seuraava tulee ehkä joskus 3 tunnin päässä, niin katsotaan sitten, jos se kuuluisi taas, mutta joo, ei se enempää. Nyt mennään takas tonne ja tulee varmaan muutama klippi, kun me hypitään tonne altaaseen fannin kanssa ja jotain, mutta katsotaan, mitä seuraavaksi keksitään. No niin, tosiaan me käytiin tuossa äsken semmosella välipalalla, kun täällä on eri semmosia ruokakattauksia, aamupala, päivällinen ja tämmösiä. Ja nyt se oli välipalaa, siellä saa semmoista nyt snacksi välipalaa, saa tuonne 4 asti, niin sieltä voi käydä hakemaan pizzaa ynnä muuta. Nyt ollaan tässä meidän paikoilla, tuo takana näkyy allas, joten nyt mä sain mun aktionkameran sen verran akkua, että nyt minä ja Fanni aletaan kuvailemaan meidän hyppyjä, niin saadaan muutama uimaklippikin tähän päivään, mutta ei muuta kuin vaihdetaan kameraa, siellä tapahtuu näin. Huomasitte pimeällä minkälainen tämä, mutta tässä tosiaan nyt se ponkkalau tässä. Tässä on 4 metriä syvää ja merta silmän kantamattomia sinne. Ja kyllä huomaatte. Ja tuolla näkyy sitten rantaa kuitenkin. Ja nyt tässä ollaan vähän kattelemassa. Katsotaan sitten huomenna, jos vaikka hyppäisi. Ja voittiin muutamat kuvat tossa ja silleen. Mutta tämä chillimeininki vaan tehdään nyt. Ollaan käynyt tuossa meressä vähän uimassa ja sit ollaan oltu altailla ja nyt mun äiti ja isosko ottaa tässä vähän snacksia, kun se on vielä pikkusen aika auki, niin mä voisin seuraavaksi näyttää, että minkä näköinen tää hotellin välipala tai all inclusive juttu oikein on, koska se on oikeesti aika kattava. Siitä löytyy moneen makuun erilaista snacksia ja tosiaan siis se on tämmöisessä sisätilassa, eli niinku täällä näin on noita juttuja, mistä se saa, mutta mä voin näyttää teille esikilpys, että mitä kaikkea täältä löytyy. Tosiaan noita mä en viitti enää näyttää, mutta niistä löytyy tosiaan niistä löytyy esimerkiksi pizzaa, sitten pitaleipää, missä on vähän juustoa ja pinaattia, eli sieltä löytyy ihan kaikkea, jos voi koota myös oma hampurilaisen, mutta nyt mä menen mun äiti ja kirjastun kautta syö, niin menen tuolla pääksään vähän oleskeleen, niin pääsen. Niin, tosiaan nyt tultiin tuolta altaalta tänne sisälle, nyt me käydään kaikki tuossa suihkussa, vaihdetaan vaatteita. Ja lähdetään vähän kiertelemään tätä paikkaa tässä, kun me mennään katsomaan, missä löytyy bussipysäkki. Kun me ollaan mennyt joku päivä tonne Alanian keskustaan, niin meidän pitää tietää, missä se bussipysäkki on. Illallinen on tänään taas 7 tuttuun tapaan, ja sinne mennään taas syömään. Mutta mäkin oon tässä nyt näissä mun huimasortseissa vielä ilman paitaa, joten kun mun isosisko on tullut suihkusta, niin
katsotaan sitten, kun ollaan vähän freshimpänä, mutta palataan sitten, kun ollaan vähän freshimpänä. No niin, nyt ollaan freshimmässä asussa. Tosiaan mä laitoin tämmösen vacation mode paidan, vaan mitä tässä lukeekaan. Sitten mulla on nää shortsit jalassa, nää siiset ja levis päässä. No niin, sitten lähdettiin vähän kävelemään ja tässä on vierekkäin tosi monta hotellia. Ja ei se enempää. Nyt mennään tässä johonkin ja kuvaillaan tässä vaikka vähän maisemia seuraavaksi. Sitten tultiin takaisin täältä meidän kierrokselta ja vähän on pilviä taivaalla, mutta ei se haittaa. Nyt mennään hotelliin, tuonne huoneeseen ja tunnin päästä on tosiaan sitten buffetti. Tänäänkin mennään sinne syömään ja silleen, mutta me mennään tässä hotelliin ja nähdään sitten vaikka siellä hotellihuoneessa. No niin, taas ollaan Ilospöydässä, me syötiin tosiaan jo ja mä voin ehkä vähän kuvata teille mun ruoasta, mutta ei se mitään. Tässä ollaan siistuttu ja sitten alkaa nää perinteiset showt täällä, niin katellaan niitä ja käydään rannassa ja tämmöstä, mutta ei sen enempää tässä ollaan ja näin, mutta tässä ollaan ja nähdään taas ensin.